Sä tiedät mitä teet. Joo. Huomio! Lopettanut lipaa irti. Liikkua taakse. Tyhjä laukaus taulua kohti. Ja ase kantoaseen. Aika 4690. Oikein. Tauluille. 2 laukausta oli tuossa samassa reijässä. Joo, et jäi liian alle. Jäi liian alle. Sitten 1 laukaus oli tuossa. Eli se on läpäisemätön, eli 1 osuu tuohon, niin se on A-osuma. Joo. Tähän täällä on reikiä aivan hirveä. Tästä ampu, niin onko se, lasketaanko se niinku tänne? Ei lasketa. Nämä ei ole läpäiseviä. Joo, eli justiinsa, että olisi saanut reilusti täältä ylemmästä. Joo. Niin tänne. Joo. Oliko tänne osunut mihin? Tässä oli ihan A-osuma tuossa ja täällä on C. Joo. Kyllä, kyllä. Joo.